Niin, rehtori, arvoisat juhlavieraat. Tämä on se vaihe ohjelmaa, jossa hyvin monen muun suomalaisen oppilaitoksen lavalle tällä hetkellä kiikkuisi sellainen tanakka, punakka, 60 raapiva työelämäedustaja mies, joka tulisi teille kertomaan, että nyt kun te valmistutte ammattiin, niin osaatte sitten käyttäytyä siellä työelämässä, että istukaa suorassa ja ottakaa pipo pois päästä. Mä en ajatellut tehdä näin. Tämä prosessikaavio tässä on siis ihan vain teidän säikyttämiseksi näin alkuun. Eli mun ajatus oli kertoa teille jotain muuta. Jotain sellaista, mitä itse ajattelin, että teidän asemassa, teidän tilanteessa oleville ihmisille pitäisi kertoa. Tämä esitys sisältää huomattavan paljon yleistyksiä, oletuksia, kärjistyksiä, stereotypioita, muutama ihan jopa harkittu provokaatio, joillekin teistä itsestään selviä asioita. En missään määrin enkä millään lailla edes yritä esittää jotain objektiivisia totuuksia siitä, miten asiat olisivat, vaan ja ainoastaan kertoa havaintoja muutoksesta, mitä tapahtuu. Puhun yhtä paljon paitsi valmistuville opiskelijoille, myös ennen kaikkea teidän tärkeimmille ihmisille, läheisille tuolla takana ja perheenjäsenille. Esityksen ei ole tarkoitus loukata, näin etukäteen jo tässä pahoittelen, jos niin sattuu käymään. Tämä on nyt ihan teitä varten ensimmäistä kertaa tehty setti, että olkaa sitten armollisia. En ole koskaan aikaisemmin vetänyt, mutta mennään. On semmoinen tarina tällaisesta akvaariosta, jossa on paljon kaloja. Sitten sinne tulee uusi kala, hyppää sekaan ja sanoo, että mitä säijät, kuis vesi, onks kylmää. Muut kalat katsoo hölmistyneenä sitä yhtä kalaa ja kysyy, että mikä vesi. Eli joskus se ympäristö, jossa me eletään, on meille niin itsestään selvä ja sisältää sellaisia asioita, että me ei itse niitä nähdä. Mitä sitten näkyy, jos tästä niin kun ottaa pari askelta taaksepäin? No mitä me tietää varmaksi? No varmaksi me tiedetään se, että tämä nyt valmistuva Class of 2013 on työmarkkinoilla noin about vuosina 2013-2064. Jos te aiotte yrittäjäksi niin sanotusti normiaikaan, niin se tarkoittaa sitä, että teidän yritys on olemassa 2024-2066. Jotta tästä puheenvuorosta ja tästä tilaisuudesta olisi teille jotain hyötyä, niin varmaan pitäisi ajatella niin, että mitä me tiedetään tuosta ajasta, jossa te sitten silloin toimitte. No, varmaksi voin sanoa ja luvata sen, että seuraavien 10 vuosien aikana tässä maailmassa pelimerkit jaetaan kokonaan uusiksi. Ja tälläkään kertaa nallekarkit ei tule menemään tasan. Ei ehkä sillä tavalla, niin kuin me ollaan normaalisti länsimaissa totuttu ajattelemaan tästä asiasta. Isoimpia muutoksia, eli tämmöisiä globaaleja megatrendejä, joita on se, että kaikki se varallisuus, mitä meillä on länsimaihin kertynyt viimeisten 10 tai satojen vuosien aikana, on tällä hetkellä niin kuin melko livakassa vauhdissa suuntanaan Itä ja Etelä. Kiina, Intia, Indonesia, Afrikka ja niin edelleen. Ihmiset vaurastuu siellä nyt huomattavaa vauhtia. Tämä johtaa muun muassa siihen, että ensimmäistä kertaa niin kuin ihmisen historiassa meille syntyy globaali keskiluokka. Se vesi, se mikä meille on niin kuin normaalia täällä Suomessa, ulkoapäin katsoen kaikki suomalaiset on keskiluokkaa, niin se sama jakautuu nyt entistä paljon tasaisemmin ympäri maapalloa. Yksi asia, joka siihen vaikuttaa, joka sitä vauhdittaa, on se, että kaikkialla maailmassa ihmiset muuttaa aikamoisella vauhdilla kaupunkeihin asumaan. Tässä meidän rakkaan Helsingin metropolialueella se tarkoittaa sitä, että seuraavan 15 vuoden ennusteissa on mainittu se, että Helsinkiin muuttaa 400 000 uutta ihmistä asumaan.
Siis alueelle, jossa tällä hetkellä on 1 000 000 ihmistä, tulee 400 000 uutta ihmistä. Ja jatkossa se, mistä niin kuin edelleen maailmalla kinataan, mikä ratkaisee sen, että kuka pärjää, kuka ei, on se, että kella on energiaa, kuka sitä tuottaa, ja sen lisäksi kella on viljelysmaata ja ruokaa ja puhdasta raikasta vettä. Nämä on semmoisia asioita, jotka siis määrittää sitä, mitkä alueet pärjää. Tämän asian on hirveän hyvin summannut viime syksynä Jyväskylän Nordic Business Forumissa, oli puhumassa Tukholman Karolinisen instituutin professori, yksi maailman johtavia väestötutkijoita ja muun muassa Kiinan valtion salkunhoitajan neuvonantaja, joka sanoi, että jos hän tänä päivänä pyrkisi miljardööriksi, niin hän löisi rahansa kiinni joko Afrikan kasvavaan keskiluokkaan tai länsimaisen ihmisen henkiseen pahoinvointiin. Nämä on ne 2 suurinta nousussa olevaa asiaa. Sitten kaikkien näiden muiden trendien päälle, kun mä mietin niin kuin omaa työuraani ja elämääni, mähän olen siis jo vanha mies, täytän 40 tänä vuonna, mä kaivoin tämmöisen tilaston, jossa siis tuolla reunassa on vuosi 1900 ja tuolla reunassa on vuosi 2060, ja tuo graafi kuvaa siis yli 65-vuotiaiden suomalaisten absoluuttista määrää ja sen kehitystä. Nyt ollaan menossa tuossa, missä on tuo punainen pylpyrä. Meitä on se karvan päälle 5 miljoonaa ihmistä täällä ja niin kun huipuillaan tuo graafi kiikkuu siis tonne 1,8 miljoonaan. Jos joku on mulle niin kuin oman työuran puitteissa selvää, mikä niin kuin määrittää mun tulevaa työelämää, on se, että niin kauan aikaa kun minä olen töissä, niin ainoa varma asia on se, että niin sanottuja seniorikansalaisia piisaa työpaikoilla palveluiden käyttäjinä ja asiakkaina. Tämä on varsin merkittävä, ainakin mun työelämää määrittävä seikka. Sitten kaikissa näissä muutoksissa isoin driveri, joka niin kuin kuljettaa näitä asioita eteenpäin, on teknologia ja sen merkitys. Tässä on teille pari googletettavaa termiä, jota suurimmalla osalla teistä on kuitenkin se kännykkä jo kädessä ja te räpläätte sitä muutenkin. Niin pistäkää siinä samalla nyt googlettaa vaikka toi grafeeni, josta siis jaettiin Nobelin palkinto 2 vuotta sitten. Eli uusi maailman kovin ja maailman vahvin ja maailman ohuin materiaali. Materiaali, jonka siis niin kuin löytäminen tulee täysin määrittämään uusiksi sen, mitä valmistetaan, miten valmistetaan ja minkälaiset tuotteen ominaisuudet on. Tai googlettakaa tuo SIRT1, se on siis ihmisen kehossa luonnostaan oleva proteiini, jota tällä hetkellä tutkitaan, että siitä saataisiin parannuskeino syöpään, diabetekseen, Alzheimerin tautiin ja vanhenemiseen. Nämä sirtuainin tutkijat ovat kovasti vakuuttuneita itse siitä, että ne ihmiset, jotka tulevat täyttämään 150 vuotta, ovat jo syntyneet. Tai sitten tuo viimeinen, joka voi olla teille vähän tutumpi, eli 3D-printtaus. Tässä on siis kuvassa noin about 1,5 kuukauden takaa tuosta seinän toisella puolella messukeskuksessa oli lapsi- ja perhemessut. Ja siinä samassa yhteydessä oli sitten pienoismalliosasto, jossa oli tämmöinen Helsinki Hack Labin 14-vuotias harrastajapoika, joka oli kierrätysosista itse rakentanut itselleen tämmöisen henkilökohtaisen 3D-printterin, ja siinähän messuosastolla printtaili sitten tämmöisiä kivoja pieniä muoviosia näihin pienoismalleihin, joita siellä muut rakenteli ja myi. Ja sitten kun laskette tähän päälle sen, että 14-vuotiaat pojat pyörittää tätä tälleen niin kuin jo nyt, Hollannissa tällä hetkellä niin kuin demotaan talojen, rakennusten, isojen 3000 neliöisten niin kuin taidemuseoiden 3D-printtausta. Tai jos ei se riitä, niin miten olisi ensimmäinen elävästä solumassasta 3D-printattu ihmisen korva, jonka sisälle on rakennettu
radiovastaanotin, jotta se ihminen, joka on menettänyt sen korvansa, niin myös pystyisi kuulemaan sillä. Siis täysin elävää materiaalia, print. Sitten on tämmöinen termi, kun kaikki tämä lasketaan yhteen, kaikki nämä muutokset ja lisätään siihen ennen kaikkea se teknologia ja verkon kehitys, niin syntyy siis termi individual empowerment, eli siis yksilön voimaantuminen. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että kun verkko on saatavilla kaikkialla, sitä on helppo käyttää, ihmiset on siihen tottunut, niin kuka tahansa, missä tahansa, voi tehdä mitä tahansa ja tulla periaatteessa keneksi tahansa. Tämä koskee ennen kaikkea kehittyviä talouksia. Ja sitten tämä esimerkki, joka tässä on, niin tässä on siis unkarilainen graafinen suunnittelija, joka huomasi, että amerikkalainen lentoyhtiö American Airlines oli menossa konkurssiin. Ja hyvää hyvyyttään hän sitten suunnitteli tälle American Airlinesille uuden graafisen ilmeen, lähtien lentokoneiden ulkonäöstä päätyen käyntikortteihin ja boarding-passeihin. Kukaan ei sitä häneltä pyytänyt, kukaan ei sitä häneltä tilannut. Hän vaan suunnitteli sen ja pisti verkkoon jakoon. Ja se levisi, niin kuin sanonta kuuluu, kulovalkea. Eli meni viraaliksi saman tien. Ja se, mitä hän tällä sai aikaa, oli se, että paitsi että hän niin kuin mullisti kokonaan sen, miten tämä niin kuin toimiala nähdään, miten tuolla toimialalla toimiminen nähdään, niin hän myös mullisti oman tulevan työelämänsä. Tuolla alalla aika moni ihminen tietää tänä päivänä, kuka on Anna Koveksas. Miten tämä sitten näkyy Suomessa? No Suomessa tämä näkyy esimerkiksi sillä tavalla, että jos ennen vanhaan niin kuin teit kenkiä, olit suutari ja niin edelleen, niin sun yrittäjyyden elämän niin kuin make it or break it -kysymys oli se, että saako sä sen niin kuin liikepaikan sieltä niin kuin itiksen sittarin tuulikaapista. Sitten sä lopun työelämässä niin kuin sorvailet niitä avaimia ja kiinnittelet niitä korkoloppuja niihin kenkiin siihen asti, kun tulee eläke. Tänä päivänä niillä mahdollisuuksilla, joita tämä muuttunut systeemi antaa, jos sä oot tarpeeksi taitava kengäntekijä, sä voit tehdä niitä samoja popoja singaporelaisille pankkiireille hintaan 2000 € pari, ja sun työn merkitys on vähän eri tasolla kuin mihin on aiemmin totuttu. Sitten samaan aikaan toisaalla. Länsimaissa työelämässä meno on mennyt varsin hurjaksi. Työn vaativuus, tahti, tavat ja tyylit on semmoisia, että ne selkeästi kuluttaa ihmisiä. Sitten siihen päälle heitetään tällaisia listoja. Tässä on siis Hesarin sivuilta kerätty vuonna 2012 irtisanomisista tai YT-neuvotteluista ilmoittaneet yritykset. Tämähän on ihan normaalia, niin kuin toki, että tällaista toimintaa on kaikissa suhdanteissa, mutta se, että tuolla on joukossa sellaisia toimijoita, kuten vaikkapa puolustusvoimat tai koulut. Jokainen meistä on pongannut tämän, mikä tämä niin kuin meno ja meininki tuolla työelämässä on. Ja silti tästä listasta puuttuu se meidän niin kuin suurin kansallinen trauma, joka on niin kuin tämä. Mä oon itse siis Pohjois-Suomesta kotoisin, ja ne ihmiset, joiden kanssa mä kävin siellä koulua, sitten kun ne lähti opiskelemaan muille paikkakunnille, hirveän iso osa niistä meni Ouluun, ja sitten kun ne meni Ouluun ja suoritti siellä niin kuin opintoja, niin iso osahan niistä pääsi Nokialle töihin. Ollilan Jorman firmaan niin kuin parantaa maailmaa, piirtää Suomen rajoja maailmankartalle ja niin kuin tekemään jotain aivan mahtavaa. Me, jotka jäätiin niin kuin pienelle paikkakunnalle olemaan, niin kuin me niin kuin sykkyrälle siitä kateudesta, että ne pääsi siihen firmaan, mihin kaikki haluaa. Tänä päivänä ne samat ystävät seisoo sen 400 000 € omakotitalon pihalla keskellä päivää työttömänä pohtimassa, että miten tässä näin kävi. Nämä oli niitä ihmisiä, jotka 15-vuotiaana usko sen, kun Opo sanoi niille, että jos sä hankit itsellesi korkeakoulutuksen, pidät huolen omasta osaamisestasi, niin sun ei tarvitse koskaan pelätä. Ja nyt ensimmäistä kertaa ikinä, kun nämä ihmiset on työttömänä, suomalainen keskiluokka pelkää. Tämä muutos on meille Suomessa niin kuin poikkeuksellisen niin kuin selkeästi piirretty.
Haminan kaupungissa. Hamina, mahtava niin kuin satamakaupunki ja meidän niin kuin metsä- ja paperiteollisuuden sydän. Siellä oli niin kuin paperikoneita, joilla jauhettiin niin kuin vaurautta tähän kansantalouteen. Tänään tässä samassa salissa, missä oli aiemmin paperikone, surraa Googlen serverit ehkä noin 3% siitä työvoimasta, mitä paperikoneen pyörittäminen vaati. Entäs sitten te? Sukupolvi Y tai englannin kielen termistä juontaen milleniaalit. Mitä me tiedetään tästä porukasta, joka salissa tänään istuu ja saa todistuksen tutkinton suorittamisen merkiksi? No me tiedetään se, että koskaan aiemmin ihmiskunnan historiassa ei ole ollut sellaista porukkaa, jonka ominaisuudet ja toimintaympäristö on sellaisia, että ne on näin vapaita suhteessa työn tekemisen ja elämisen aikaan, paikkaan, työkieleen ja tutkintotaustaan. Teillä on siis käytännössä käytössänne kaikki maailmassa oleva tieto, kyky sen hyödyntämiseen, ja vaikka te itse ette sitä niin kuin siellä akvaariossa huomaiskaan, niin te olette syntynyt kansainväliseen kulttuuriin ja globaaliin elämään. Amerikkalainen aikakauslehti Time julkaisi viime viikolla tällaisen ison artikkelin aiheesta The Me Generation, jossa he totesivat milleniaaleista, että milleniaalit eivät ole kiinni totutuissa rakenteissa, vaan he toimivat niiden ulkopuolella. Milleniaalien mantrana on kyseenalaista aiempi. He löytävät luonnostaan uudet ja paremmat tavat tehdä ja toimia. Teillä on siis kyky nähdä, kysyä ja ajatella, miten asiat voisivat olla. Minkälaisia asioita tutkitusti te olette sitten ilmoittanut, että te arvostatte muissa ihmisissä? Eli tämä ikäluokka, kun kysytään, minkälaisia ystäviä ihmisiä arvostat omassa elämässäsi, niin sieltä muutama asia nousee selkeästi esiin. Rehellinen, luotettava, aito ja autenttinen. Varsinkin nämä kaksi viimeistä, aitous ja autenttisuus. Että jos haluaa niin sanotusti feilaa näissä niin kuin ystävyyssuhteissaan oikein näyttävästi, niin sitten ei muuta kuin feikkaamaan sitä, mitä oikeasti on. Muita arvostettavia asioita on työtä tekeväinen ja ahkera luonne, että ihminen on yritteliäs ja aidosti kiinnostunut jostain, jotenkin innostunut. Mutta sitten kun me mietitään sitä, että niin kun, millä tavalla tässä systeemissä tämä yritteliäisyys tai se, että on kiinnostunut jostain näkyy. Tässä on teille tämmöinen niin kun imaginäärinen esimerkki, siis poika, joka on päivisin alisuoriutuva opiskelija, joka systeemin mielestä on akuutissa syrjäytymisvaarassa ja erityisten tukitoimien tarpeessa. Iltaisin hän on taiteilija nimellään kansainvälisesti menestyvä konemusiikin harrastaja, jolla on YouTubessa 10 000 seuraajaa. Nyt se mun kysymys on siis se, että kenen tutkaan tämän pojan todellinen osaaminen ja se niin kuin into ja intohimo tarttuu? Koulun, oppilashuoltotyöryhmän, vanhempien, kavereitten. Mikä on se taho tässä meidän nykyisessä järjestelmässä, joka niin kuin näkee sen, mihin tästä pojasta on ja pystyy kertomaan tälle sen, että mihin sun kannattaa oikeasti keskittyä. Koska tämä on kuitenkin valmistujaispuhe, joita niin kuin YouTube on pullollaan, mitä kummempia niin kuin merkkihenkilöitä niitä pitämässä, niin tähän kuuluu oleellisesti se, että niin kuin valmistuvilla opiskelijoilla pitää aina esittää tällaisia syvällisiä elämänohjeita. Joten mä esitän niitä 2 kappaletta. Ensimmäinen on se, että niin kun, jos mä itse jotenkin määritän tätä muutosta, mitä se tarkoittaa niin kuin esimerkiksi työelämässä, niin mä oon vahvasti sitä mieltä, jota rehtori omassa puheenvuorossaan hyvin komppasi, oli se, että kaikista tärkeintä on ihmisosaaminen.
sillä mitä meille tässä maailmassa jää, niin se, että miten me osataan olla toistemme kanssa on kaikista tärkeintä. Ja ajattelun laatu. Mä oon niputtanut tällaisen teemin kuin empatia alle, joka on semmoinen niin kuin termi, johon kuulemma niin kuin naiset osaa yleensä paremmin kuin miehet. Mutta mä voisin tässä yhteydessä niin kuin taukoliikunnan nimessä kysyä teiltä, että kuinka moni teistä niin kuin omasta mielestään käsitetasolla ymmärtää, mitä eroa on sympatialla ja empatialla. Siis käsi ylös, kuinka moni ymmärtää, mitä eroa näillä kahdella on. Hyvä. Koska nousi ehkä joitain kymmeniä käsiä, niin mä nyt demonstroin teille, mistä on niin kuin, mitä eroa näillä on. Eli näytetään teille pieni pätkä skeittivideota ja katsotte sen oikein intensiivisesti läpi. Balls. No, I'm gonna sit on the ground. I'm the goddamn ouch. Oh my god. Keep coughing. Stand up. Se mitä tässä on niinku eroa, on se, että kun tytöt katsoi tätä, niin oli sille, että oi kamala, kylläpä tuohon, oi että kylläpä se kaatuu. Ja kun pojat katsoi tätä videota, niin oli se, aah! Se mitä tytöt tunsi, oli sympatiaa. Se mitä pojat tunsi, oli empatiaa. He todella pystyivät tuntemaan sen tuskan, jota tuo poika kokee. Ja näin tuli todistettua, että miehetkin siihen pystyy. Mitä se empatia sitten on? Se on sellaista, jota käytetään sen ymmärtämiseen, mikä on ihmiselle tärkeää. Jos sulla on syvä ymmärrys siitä, mikä ihmiselle on tärkeää, niin sen jälkeen sä pystyt antamaan niitä merkityksiä, tukemaan niitä merkityksiä, johtamaan sitä ihmistä siinä reissussa, jossa on niitä asioita, joka hänelle on tärkeää. Kerron teille tästä hyvän esimerkin. Joku teistä saattaa muistaa 2 vuotta sitten Facebookissa kiersi tämmöinen linkki. Tämä oli siis uusseelantilaisen saattohoitajanaisen tekemä lista. 5 asiaa, joita ihmiset katuvat kuollessaan. Mä olin silloin niihin aikoihin tässä kuvassa näkyvän Aini-tyttäreni kanssa. Aini oli silloin niin kuin 1,5-vuotias. Oltiin tuossa Mäkelän rinteessä uimassa ja siinä viereisellä kopilla oli 2 tämmöistä 25-vuotiaista Helsingin kauppakorkeakoulun Jannua, Jonnea, jotka keskusteli tästä listasta. Ja se heidän viesti oli, niin kuin se, siis kun ne jutteli siitä, niin ne puhui siis sille, että siinä oli kyllä niin kuin asiat aika hyvin nipussa. Se oli kyllä aivan oikea lista. Mä oon itse ihan samaa mieltä ja en mä kyllä aio lähteä tapattaan itseäni sinne työelämään. Ja minä, joka oli elänyt niin kuin siivun pitempään kuin pojat, todella huomasin sen, että hetkinen, jos minä muistan oikein, 5 vuotta, 10 vuotta, 15 vuotta sitten, jos ihminen oli 25-vuotias ja opiskeli Helsingin kauppakorkeakoulussa, niin olisi isoon ääneen huutanut, että verta pakkiin, nyt lähdetään työelämään teurastaan. Ja jos tämä jengi lukee tällaisia listoja ja ajattelee näin, niin jotain on muuttunut. Eli ennen kaikkea elämä on kokonaisuus. Ei ole olemassa työtä ja elämää ja niiden yhteensovittamista. On vaan yksi elämä, jonka kokonaisuus ratkaisee. On teille tämmöinen kysymys, joka on huomattavan tärkeä jokaiselle miettiä. Mitä sinä haluaisit omassa elämässäsi tehdä, jos olisi aivan varmaa, että sinä et voi epäonnistua? Pienemmistäkin kysymyksistä on menty sekaisin, mutta sanon, että tämä on sen takia teille tärkeä kysymys, että kun te löydätte vastauksen tähän kysymykseen, niin silloin te olette niin kuin hyvin lähellä löytämässä sitä, mikä on se teidän juttu. Ja sitten kun te vielä tajuatte sen, että niin kuin samalla saattaa löytyä se asia,
jonka te osaatte parhaiten, josta te itse nautitte eniten, josta te saatte kehuja poikkeuksellisen paljon ja todella loistatte muita paremmin. Näillä asioilla on nimittäin yhteys. Sitten se toinen ajatus. Eli se on tässä. Sinä et ole yhtä kuin lähtökohtasi. Me eletään Suomessa, ja täällä on täysin selvää se, että täysin siitä riippumatta, minkälaisesta kodista olet kotoisin, oliko sulla kotia ollenkaan, mitä siellä tapahtui, mitä sä oot mokannut ja niin edelleen, niin sun niin kuin elämä ja tulevaisuus ei ole niissä asioissa. Eli takapulpetin syrjäytymisvaarassa olevasta pojasta voi tulla kuinka menestynyt tahansa, tai etupulpetin tässä vaiheessa erittäin menestynyt poika voi 2-kasina palaa lopullisesti loppuun. Hyvässä ja pahassa teidän lähtökohdat ei määritä sitä, miten teille käy, ketä te ootte ja niin edelleen. Mä oon itse käyttänyt tässä elämänvaiheessa, jossa te olette nyt niin kuin noin about 20 korvilla, joilla on niin kuin itsenäistymisvaihe on jo takana, mutta se on siis suhteessa kotiin ja omiin vanhempiin. Mutta siinä vaiheessa, kun alkaa nyt tämä niin kuin se 7-vuotiaana alkanut koulutusputki, joka tavallaan nyt voi tulla jonkunlaiseen taitoskohtaan jatkuen joko työelämässä tai korkeakouluopinnoissa, niin tämä on teille mahdollisuus siihen, että se minä 2.0 voi syntyä. Tähän asti sitä elämää on voitu pyörittää niin, että niin kun jokainen haluaa kelvata ja jokainen haluaa niin kun tulla hyväksytyksi, niin sitä omaa itseään säätää sen mukaan, että tulisi hyväksytyksi ja kelpaisi. Minä 2.0 antaa teille siis mahdollisuuden siihen, että te pystytte nyt ensimmäistä kertaa määrittelemään itse omista haluista ja lähtökohdista, mitä te haluatte olla ja mitä te haluatte tehdä. Tässä on pari esimerkkiä viime viikolta. Olin Marina Congress Centerissä isossa seminaarissa, jossa oli siis puhumassa, ensin puhui Ruotsin suurimman blogin, eli Blondibellan perustaja Elisabeth Löwengrip. Ja hän kertoi siis tarinan, että Elisabeth alkoi 14-vuotiaana yrittäjäksi, loi itselleen tällaisen niin kuin alter egon, jolle perusti blogin, joka meni todella viraaliksi, ja sen jälkeen hän systemaattisesti kasvatti sitä yritystoimintaa, tuli niin kuin uusia nettisivustoja, kirjoja, oma aikakauslehti ja niin edelleen. Elisabeth oli nyt 22-vuotias ja pyöritti siis usean miljoonan euron liikevaihtoa. Kun se esitys oli pidetty, niin nohevana poikana itse siitä niin kuin eturivistä nostin käteeni ja sanoin, että mulla ei ole itse asiassa kuin yksi kysymys, ja se on se, että minkälaisesta kodista kasvaa tollainen tarina. Elisabeth meni varsin hiljaiseksi ja pienellä äänellä vastasi, että hirvittävän huonosta kodista. Tilanne oli semmoinen, että hänen piti 14-vuotiaana muuttaa pois kotoa, koska hän ei voinut siellä enää olla. Ja sen jälkeen hänen piti keksiä, että mitä sitä tekisi. Ja sitten Elisabetin jälkeen puhuu siitä samasta nuotista jatko tavallaan ST1 perustaja ja suuromistaja Mika Anttonen. Ja Mika Anttonen kertoi tavallaan tämmöisen niin kuin suomalaisen version tästä, joka oli se, että kun hän oli lapsi 70-luvulla, niin siinä niin kuin taloyhtiössä, jossa hän asui ja siinä koulussa, jossa hän niin kuin siis opiskeli, niin hän oli ainoa lapsi, joka oli avioeroperheestä kotoisin. Se oli siihen maailman aikaan. Ja kun hän oli ainoa, joka oli rikkinäisestä kodista kotoisin, niin se johti suoraan siihen, että häntä kiusattiin, häntä ei hyväksytty, eikä porukka ottanut sitä niin kuin siihen mukaan. Eli vaikka tilanne on niin kuin äsken sanoin, että pohjimmiltaan jokainen haluaisi tulla hyväksytyksi, niin siitä huolimatta monesti itsestä riippumattomista syistä muut ihmiset työntää sut väkisin sen laatikon ulkopuolelle. Mutta se viesti tässä, minkä kysyin heiltä siinä seminaarissa molemmilta ja sain vahvistuksen siihen, että
laatikon sisäpuolella ei ole koskaan syntynyt merkittävää yrittäjyyttä. Hakemalla kelpaamista ja hyväksyntää muilta ihmisiltä ei ole koskaan tullut menestystä. Se, että heidät aikoinaan lapsena väkisin työnnettiin sen laatikon ulkopuolelle, mahdollisti sen, että he pystyivät ajattelemaan laatikon ulkopuolella, tekemään asioita erillä tavalla, josta syntyi poikkeuksellista menestystä. Toinen esimerkki. Tässä on Mäkeläisen Mika. Mika on kuvassa 1,5-vuotias. Kuvan ottamisen aikoihin Mikan yrittäjäisä menehtyi työtapaturmassa pajalla, oli korjaamassa autoa, josta tunkki petti alta ja isä jäi sinne ja sille tielleen. Tämän seurauksena Mikan äiti masentui. Kasvatusvastuuta otti Mikan isoäiti, joka kasvatti pojan ja kasvatti pojasta yrittäjän. Viime vuonna yksi Mikan 5 firmasta teknologiayritys Sealy Solutions oli 10 vuoteen ensimmäinen kotimainen yritys, joka listautui Helsingin pörssiin. Mika valmistui tästä koulusta 15 vuotta sitten. Tuossa pörssiin listautumisvaiheessa Mika mietti, että mitä hän pystyisi antamaan takaisin, mitä hän haluaisi tehdä. Ja se, mitä hän halusi tehdä, oli se, että hän halusi kirjoittaa yrittäjyyskirjan, sellaisen yrittäjyyskirjan, jonka hän olisi halunnut silloin lapsena lukea. Ja syntyi tällainen kirja, johon kerättiin 21 kappaletta yrittäjätarinoita. Ja se juttu näissä tarinoissa oli se, että se kirja kertoi niistä yrittäjistä. Ei tämmöisiä henkseleiden paukuttelutarinoita niistä niin kuin yrityksistä ja menestyksestä ja vähän niistä epäonnistumisista, vaan nimenomaan näiden yrittäjien elämäntarinan, myös tämän hänen oman elämäntarinansa. Mulle se niin kuin kirja antoi vastauksen kysymykseen, voiko Taviksesta tulla yrittäjä. Yritykset ja yrittäjät, joita tuossa kirjassa on kaikenlaisia. Siellä on miehiä, naisia, nuoria, vanhoja, suuria, pieniä, voitollisia, tappiollisia. Kaiken kaikkiaan semmoinen kokonaisuus yrittäjyyttä, mitä yrittäjyys tänä päivänä Suomessa on. Ja kun tästä koulusta valmistunut nuori mies haluaa tehdä jotain oikein, niin sitten syntyy jotain sellaista, joka näyttää visuaalisesti tältä.
Joskus on niin, että pyrkimys tehdä asiat niin hyvin niin kuin ne kuuluu tehdä vaatii pienimuotoisen vallankumouksen. Niin, ne kalat. Meillä suomalaisilla tuppaa olemaan tapana se, että kun me katsotaan tätä niin kuin maata, missä me eletään, missä me ollaan, kulttuuria, ihmisiä ja niin edelleen, niin me katsotaan sitä omaa kalalammikkoa silleen, että se on aika pahasti levänpeitossa, haiseekin niin sanotusti. Ja muutenkin suhtaudutaan tähän omaan juttuun tavalla tai toisella usein, varsinkin muiden ihmisten kanssa keskustellessa ja julkisuudessa varsin negatiivisesti. Mutta miltä tämä maa näyttää sitten, kun tätä katsotaan ulkopuolelta ja kun sitä katsoo niin kuin tutkijat, tiedemiehet, selvitysten tekijät ja niin edelleen? Miltä Suomi näyttää maailmalta katsoen? Muutama kalvo teille siitä. Eli kun laskee yhteen muuttuvan maailman mahdollisuudet, kaikkien aikojen kilpailukykyisimmän ikäluokan ja maailman parhaan valtion, niin mun kysymys on se, että voisiko sittenkin olla mahdollista, että meillä maana voisi olla muulle maailmalle jotain tarjottavaa nyt ja seuraavaksi 30 vuodeksi. Vaikka sitten sille kasvavalle keskiluokalle tai elämänlaatua kaipaavalle länsimaalaiselle. Mulla on itsellä ollut aina tapana päättää nämä esitykset tähän Charles Darwinin slaidiin, tai sitaattiin, jonka sisältö on siis se, että evoluutiossa ei ole kyse vahvimpien tai älykkäämpien lajien selviytymisestä, vaan siitä, että ne selviytyy, jotka sopeutuu parhaiten muutokseen. Ja kaiken tämän edellä esitetyn perusteella mulla ei epäilytä pätkääkään se, etteikö tämä ole juuri se porukka, joka tuon Timen artikkelin mukaisesti pelastaa meidät kaikki. Kiitos.